MTV Uutiset Live tänään kesän kuumimmassa olutpanimossa. Ja täällä kuulkaas tuoksuu ihan ehdalta maltaalta. Ja voin paljastaa, että vaikka kuinka kuumaa olutta on, niin kyllä sitä vielä saa, mutta sitä ei ihan tarkkaan tiedä mitä saa. Petteri Vänttinen, miltä näyttää sieltä? Onko lisää tulossa? Kyllä, lisää on tulossa. Tehdään niin paljon kuin keretään koko ajan. Otan olutta siis. Kuinka paljon sitä nyt menee? No kaikki, mitä ehditään tekemään, niin kyllä menee. Että se on, tuntuu olevan nyt aika kova, kuuma juttu tällä hetkellä. Tällä viikolla varsinkin, kun saatiin hyviä uutisia tuolta Madridista. Niin milloin tämmöinen idea tuli, että me suomalaiset sanotaan, että me ollaan hitaita ja ei osata bisnestä, mutta teille tuli tähti idea? No se tuli muistaakseni 13 vai 14.5. Mä laitoin mun yhtiökumppanille viesti, että pitäisikö tuossa, kun alkoi näyttää siltä, että se NATO-hakemuksen lähettäminen lähestyy. Laitoin Villelle viestiä, että pitäisikö tehdä tuommoinen Otan olut, ja Ville sitten laittoi takaisin, että pitäisikö se nimi olla Otan olutta. Ja no sitten siinä viikonlopun aikana se konsepti kehitettiin ja tehtiin etiketti, ja maanantaina pistettiin Twitterissä ulos niin kuin ensimmäinen uutinen ja sitten lehdistötiedote, ja siitä se rumpa alkoikin, että ensimmäiset tuotteet saatiin hyllyyn meidän omassa puodissa tuossa Savonlinnassa, niin silloin maanantaina iltapäivästä, ja sitten loppuu historia. Tämä näyttää aika pieneltä tämä panimo näin, niin mistä tuo Otan oluen hahmo tulee sitten? No, tämä hahmo tulee siis tietenkin, meidän niin kuin panimon nimi on Olaf, ja tämä on Olaf Ritari, eli meillä on tässä tietenkin niin kuin tässä Savonlinnassa tämmöisellä vanhalla sotatantereella idän ja lännen kohtauspaikalla, jossa on niin kuin vuosisatoja sitten jo sodittu idän ja lännen välillä, ja tämä Olaf-hahmohan tulee pyhästä Olavista, joka oli Norjan kuningas. Ja hänen mukaansa on nimetty sit muun muassa Olavin linna ja paljon paikkoja ympäri Skandinaavia. Et siitä se tulee. No nyt todellakin Savonlinna on maailman polttopisteessä. Ketä kaikkia täältä on käynyt? Kuinka laajalle nyt Savonlinnan maine on kiirinyt? No siis mä tilasin semmoisen raportin, mediaseurantaraportin, niin meistä tehtiin lähes 3000 juttua ympäri maailman. Pelkästään Amerikassa yli 1000 juttua. Ja no siis Washington Post on haastatellut, Tšekin yleisradioyhtiö kävi täällä toissa viikolla Hollannista, Japanista. Mä oon antanut TV-haastattelua Japania myöten, ja siis sitä aina silloin toukokuussa, kun tämä oli kuumimmillaan tämä juttu, niin aamulla heräsi ja katsoi puhelinta, että okei, tänään tällaista. Se oli aika muista. Mitä sitten maailman media on sanonut, kun he ovat tulleet tänne nähneet, että tämä on todellakin käsityöläispanimo? Ja täällä sitä näyttää tölkittävän. Tölkkejä linjalta, ja se on varmaan niin kuin maailmalla tosi paljon kiinnosti tämä niin kuin Savonlinnan läheisyys itärajalla. Ja tietenkin sitten tämä Otan olut tehtiin tässä just rajan pinnassa. Että ehkä se tarina oli sellainen, niin kuin mikä kiinnosti maailmalla just. Että niin kuin, ja sitten myöskin musta tuntuu, että siinä oli sellainen niin kuin ajatus, että kun koko kevät oli täynnä semmoisia synkkiä ja pimeitä uutisia, niin tässä ehkä oli semmoinen niin kuin pieni huumorin pilkahdus ja pieni kevennys siihen niin kuin synkkään sota-uutisointiin, että eihän me täällä Itä-Suomessa ole pelätä ollenkaan, vaan no, kun liitytään NATOon, niin juhlitaan sitä sitten esimerkiksi sitä alueen kanssa. No miltä se oikeasti tuntuu olla täällä? Historia täällä tiivistyy monella tavalla ja oikeasti rajahan on aika lähellä. No, eihän tämä elämä ole muuttunut miksikään, että tässähän minäkin olen savonlinnalainen ja ikäni täällä asunut ja tosin käynyt tietysti vähän maailmalla välissä, mutta eihän täällä kukaan tule mitenkään pelossa, että lapset viedään päiväkoteihin aamulla ja lähdetään töihin, että eihän tämä meidän elämää niin kuin muuttanut millään tavalla, ja toivottavasti tässä myös tämän NATO-ratkaisun myötä niin näin se asia pysyykin. No nyt on tietenkin kysymys siinä, että millaista se sitten tämä olut on, vai onko se arpapeliä, mitä sieltä löytyy? No se olut on tällä hetkellä, se on tuommoinen IPA, mikä sinne tällä hetkellä menee. Ja joku kysyi sitten tuossa maailmalla toimittaja, että miltä se maistuu, niin taisi siihen vastata, että siinä maistuu turvallisuus ja siinä on pieni häivähdys vapautta seassa. Ja tämä taisi vähän lähteä elää omaa elämänsä niin kuin maailmalla myöskin. Niin lehtijuttuja on todella runsaasti nyt tullut. Niin. Tuoreena suoraan linjalle. Olisitko ikinä uskonut, että tällaista voi tapahtua?
No muistan silloin, se oli 15. päivä sunnuntaina, kun menin nukkumaan ja me oltiin päätetty, että me silloin maanantaina julkaistaan tämä. Ja sitten mietin siinä vielä nukkumaan mennessä, että no onkohan tämä hyvä idea. Ja no sitten kuitenkin maanantaina mentiin, kuten oltiin suunniteltu ja tota, sitten se pikkuhiljaa alkoi se niinku pallo pyörimään, ja tota, mutta en siis en vastauskysymykseen, en olisi uskonut, että tästä tällainen tulee, että niinku ollaan Washington Postissa ja että ympäri maailman niinku sadat miljoonat ihmiset näkee meidän tämän tuotteen. Niin. No tehän tietenkin nokkelana suomalaisena olette sitten keksineet uusiakin tuotteita. Tämähän on ihan niinku laajentumassa kohta perheeksi. No joo, kyllä. Itse asiassa eilen tuota tuli markkinoille Otan lonkeroa ja sitä alkanut pikkuhiljaa sit saamaan ympäri Suomen kaupoista ja tietenkin täältä Savonlinnasta meidän omasta kaupasta, niin sitä saa aina, että tämä on se varmin paikka tulla hakemaan ja tiedän, että ihmiset on kyllä niin kuin ajellut aika pitkiä matkoja, että kauimmanen taisi tulla Rovaniemeltä hakemaan silloin toukokuussa sitä olutta, että ei mistään muualta saanut sitä. No onko teillä todella, te on nyt ainakin maailmanlaajuinen ilmainen kampanja ollut lehdistössä, mutta onko tätä nyt saatavalle tai myydäänkö sitä myös todellakin ulkomaille? No joo, me on ensimmäiset erät toimitettu tanskalaisen verkkokauppaan, mistä se sitten menee ympäri Euroopan ihmisille. On myynyt ihan hyvin sielläkin ja tietysti me on saatu niinku tosi paljon kyselyitä, varsinkin Jenkkilästä. Amerikkalaiset on laittanut, nyt oli vähän meteliä, sadoittain viestejä, että voisiko tämä saada tältä Amerikasta mistään. Mutta tota, no sitä vielä tutkitaan, että saataisiko Amerikkaa, mutta Eurooppa on kyllä nyt jo on silleen niinku valmiina tähän. No, minkälaista kesää odotatte? Toivotteko nyt kuumaa olutkesää? No, sitähän tietysti aina panimoyrittäjä toivoo, että tuota, keli olisi lämmin ja olutta saataisiin myytyä. Eli kyllä me uskon, että tietenkin nyt oopperajuhlat saadaan takaisin Savonlinnaan 2 vuoden tauon jälkeen, niin tuota, kyllä tässä varmaan niin kuin meilläkin hulina käy ja on käynyt jo. Siis toukokuussa meillä oli aivan niin kuin huikeat myynnit tuossa meidän omasta kaupasta, koska ihmiset halusivat tulla hakemaan täältä meiltä suoraan ja näyttää jatkuvan vielä tämän heinäkuun ainakin. No miten sä itse suhtaudut NATOon? Onko se hyvä juttu? No ehkä tämä tuotekin jo vähän kertoo, miten me suhtaudumme. Et kyllä niin kuin tietenkin tiedät, että niin kuin Suomella puolustusvoimat on kyllä hyvässä tikissä, ja tota, mutta eihän se ikinä niin kuin pahitteeksi saada uusia hyviä ystäviä. Et kyllä, olen ihan NATOn liittymisen puolella.